No niin ihmiset, tervepä terve. Mä ajattelin nyt, että kun mä justiinsa äsken luin taas sitä kirjaa, se on hyvä kirja. Mä toivoisin, että kaikki, että jotkut ihmiset pysyisivät mukana siinä kuuntelemassa sitä kirjaa, koska se on aika hyvää settiä, sanotaan nyt näin. Mutta tämän videon tarkoitus on nyt sitten tässä näin samalla, kun mulla nyt uploadaan se jakso siellä. Se edellinen luenta. Mä totesin, että se puoli tuntia, mitä mä silloin yksi kerta luin, niin se oli liikaa. Ihmiset ei oikein jaksanut katsoa sitä oikein yhtään. Nyt mä teen semmosia 10 minuutin jaksoja sitten siitä, että... Ja pahoittelut siitä sumusuudesta nyt sitten siinä seuraavassa jaksossa. Kamera tarkensi huonosti, ikävä kyllä. Mutta se luku meni hyvin. Niin sen takia mä en viitti sitten niinku lukea uudelleen, koska se luku meni hyvin. Mutta joo! Testataanpas nyt sitten uutta jääteitä. Numi Organic Tea. Ja kiinnostuneet, pahoittelu tuosta kynnästä, siitä on lakkaus lähtenyt pois. Kiinnostunut ihminen voi... lukea siitä. Eli pistää pauselle ja lukee. En tiedä mitä paskaa tuossakin oli. Mut joo, eli aika hardcore kamaa nyt tuntuu olevan. Tämmöstä. Numi Organic Tea Dry Desert Lime. Unique Citrus Delight. Eli nyt on aika kovat setit sitten tässä. Eli otetaan tästä haju ja maku. Ja koitetaan olla rikkomatta näitä minun asioitani. Ja mä yhä edelleen sain palautetta siitä, että joo, pitäisi hauduttaa. Tuli joku viesti. Mut pitäisi hauduttaa, mut ei, kun me otetaan nyt ne C-vitamiinit ja ravintoaineet näin. Ja myös plus mä tiedän sen, että tämä minun tapani maistaa sitä tuotetta on huono. Kun sen pitäisi antaa hautua kunnolla, että tulee se kaikki kitkeryys ja kaikki. Mut mä teen sen nyt näin, kun mä sen teen, että nämä testivideot on vähän tämmösiä. Eli otetaan tästä nyt haju. Haju otetaan nyt tästä. Jestas, kun on vahva. Tosi outo. Mä en oikein haistanutkaan mitään tämmöstä. Oho. Oho. Mitä mä tän antasin, hei? Tuli lakritsimainen haju. Annetaan sille nyt 4/5, vaan sen takia, koska se on niin erikoinen. Ja sitten me laitetaan tämä uusi lappu tänne. Tänne minun T-kokoelmaani, missä on yli 200 T-pussia. Jotain pähkinää. Siis eihän tässä ole pähkinää, kun se lime on kuivattu. Onpa outo. Mut nyt me tehdään tälläi... Näin me tehdään. Koska me otetaan se maku nyt välittömästi heti paikalla eikä hauduteta mitään.
Hyvin tulee väriä. Hyvä tää menetelmä on. Siis ei tässä niinku ole mitään vikkaa välttämättä. Mä jätin siihen siis tilaa, että siinä saattaa olla vikaa, kun mä sanon ei välttämättä. Kattokaa nyt, kun muuttuu pissan väriseksi. Hyvä tää on. Noin. Mulla alkaa olla vähän nälkä, kun mä en ole syönyt yhtään mitään. Maistetaanpas nyt. Tämä ei välttämättä tämä tuote ole niin kitkerää kuin sen pitäisi olla. Koska sen pitäisi antaa olla tuolla jääkaapissa, mutta kun mä olen hätähousu. Otetaan se vitamiinien kanssa. Anteeksi tuosta rysäänestä. Mutta ensin tämä vitamiinien maku pois alta ja sitten maistetaan niinku tämä tuote. Tässä tulee edelleenkin se outo vahva maku. Muutama antaisi 5/5, mutta tässä tulee se niin kuin kuivattu lime. Niin kuin pähkinältä maistuu jotenkin. Ja siis lakritsikin tuli siitä hajusta. Niin. Se tulee vahvenemaan huomattavasti tuossa jääkaapissa, nyt kun se muhii. Se tulee huomattavasti vahvenemaan siellä se makuelämys. Niin siitä johtuen se tulee todennäköisesti olemaan vahvempaa, niin mä annan tälle 3,5/5 tai 4/5, eli sama homma vähän kuin siinä Löfsbergin kahvituotteessa. Ja jos mulla tulee nyt myöhemmin tänään vielä asiaa enemmän, niin mä taas teen uuden videon. Mulla tulee vähän näitä videoita tällä taajaa tahtiin, mutta koettakaa kestää. Koska tämä tapa tehdä videoita on mulle se oikeanlainen tapa tehdä videoita, koska mä tykkään tehdä näitä videoita. Niin koittakaa kestää sitä, että tulee välillä videospämmiä, kun tää on vähän tätä mun kaltaista, niin tää touhu. Mutta nyt on tiistai, niin mä toivotan kaikille oikein hyvää tiistaita. Ja antakaa sille kirjasarjalle mahdollisuus. Kiitos.